meillä on tässä tämmönen Husky valvontalaite. Suomalainen tuote tulee tuolta Jyväskylästä ja mä vähän kerron teille, että miten tää toimii tää laite. Kyseessä on valvontalaite ja tuolla yksinkertainen käyttää, että kosketusnäytöllä pystyy valitsemaan täältä itselleen mieluiset tunnistimet, eli laitteestahan löytyy passiivi infrapunan liiketunnisti, joka mittaa lämmönvaihtelua ja infrapunan kentässä. Sitten meillä löytyy myös heilahdustunnisti, jota pystyy säätämään itselleen mieluisaksi. Täällä on 5 eri astetta ja tästä pystyy myös testaamaan, koska se lähtee se hälytys sitten. Tämän lisäksi meiltä löytyy sitten vielä laitteesta lämpötilavahti, josta saa itselleen valita lämpötilan, mitataan lämpötila ja sitten mittausaikaväli. Eli hälytyksen tai lämpötilan laskeessa alle halutun laite hälyttää siten, että se lähettää tekstiviestin kännykkään. Laitteessa on 4-taajuus GSM-taajuudet, eli niistä tulee kyllä ihan sitten minne päin maailmaa tahansa. Ja sitten hälytyksen tapahtuessa laitteeseen voi soittaa ja kuunnella mitä tässä lähellä tapahtuu. Ja nopean hälytyksen tilassa ampu kestää noin reilut 3 kuukautta ja virransäästötilassa 6 kuukautta. Me ollaan kokeiltu laitetta reilussa -30 ja se on nyt siellä ihan hyvin. Takuu antaa -20 pakkasasteeseen asti. Husky on joka miehen valvontalaite. Hanki omassa.